Joten viime viikolla, kun mä ostin Soviraksia mun huuleen, niin mä pyysin sen lahjapakettiin. Kaverille! Sitä näyttää 30, se on aina toivonut. Mutta apteekki, te ei olekaan suosittua lahjatavarille, teihän. Musta olisi kiva mennä sinne, ostaa vaikka tyttöystävälle joululahjaksi silleen, että jos mulla olisi siis tyttöystävä, haloo. Haloo naiset, olen siis sinkku. No toi ei olekaan ihan hyvä soidinmeno. Vaadita. Kuulostaa lähinnä kiimaselta mursulta tai jotain. Tai pohjalaisen isänä krapulapaska. Se on sun... Kebab! Mutta siis... Ois kiva ostaa tyttöystävälle joululahjaksi pikku pakettiin silleen, että ole hyvä rakas. No kiitos Mika, kiitos! Herra Jumala, mikä ääni mun tyttöystävällä on. Missä me ollaan tavattu? Pimeässä! Okei. Se on outo naisten äänet. Se on jostain vaiheessa päätetty, että se kuulostaa seksikältä, kun nainen puhuu matalalta puhelimella tietyllä muotilla silleen, että poika, soita heti. Riisu vaatteet, Se on paljon hienoa, kun puhelintytön ääni olisi semmoinen, joo täällä ollaan! Kikkaralla karvotus ja suihkussa! Okei, tuli jopus, moi! Tais puhelinmyyjä, no toi seuraa myynnissä! Otatko sä hyvän tarjouksen? Puhelinmyyjät, oikeesti mua vainoa puhelinmyyjät, ne on ihan hirveetä. Mä tilasin, se johtuu kaikki siitä, mä tilasin 3 vuotta sitten Katson-lehteä. Sitten mä sanoin sen pois. Ja sen jälkeen ne on soittanut mulle valehtelematta 25 kertaa ainakin. Ja viime viikolla oli viimeinen, soitti mulle taas silleen, no niin, sulle on tullut Katso-lehti 3 vuotta sitten, että laitetaanko taas tulemaan? Mä olen, että ei kiinnosta. Eikö tosi hyvä tarjous, laitetaanko tulemaan? Mä olin, mun mielestä on paskalehti. No se oli, toi on tekosyy. Sitten mä saan oikeesti raivarit siihen puheliin. Mä ollaan himassa aamulla huutaa omaa kännykkää silleen, jättäkää mut rauhaan! Laittakaa mitään vitu teidän lehteen! Laittakaa sinne oikealle! Ja se oli vähän aikaa hiljaa, vähän niinku te nyt silleen, tuleeko sulle urheilulehti? Ja nyt mulle tulee oikeesti se. Koska... Koska mä oon niin heikko ihminen, mut kyllä. Mistä mä pääsin tähän? Niin mä olin ostamassa tytölle apteekista joululahjaa. Unohdetaan se meni. Mut ihan mitä mieltä tahansa mulla on jenkeistä, amerikkalaisista.